Nyt nämä hirret on kuskattu metsästä ja ruvetaan sahaamaan. Niistä muutama oli sellainen, jotka ei mahtuneet kuorimakoneeseen, niin sahataan ne nyt ensin. Tässä on meidän saha, eli tää on Wood-Mizer LT40 hydrauliikalla. Ja tässä on yksi jatkopöytä. Tää on 14,5 metriä pitkä. Eli tässä saa semmosen 13,5 metrisen hirren sahattua ilman suurempia vaikeuksia. Ja hirren halkaisija saa olla melkein sinne metriin asti. Sahauskita aukeaa siinä reilu 70 senttiä. Että kyllä siinä ihan iso puu saa olla jo tässä näin. Ja tää on kyllä noin niinku tämmösen pelkkahirren tekemiseen niin paras mahdollinen laite. Sen puun saa tosi kätevästi tälle 2 sivulta sahattua. Pikkusen ollaan tätä viritelty. Ollaan laitettu sinne vähän lisää tukinnostimia ja latvan tai kohottimia tonne noin, niin saa sitä puuta säätää helpommin siinä paikalleen. Ja tää on kyllä ihan oikeinkin toimivassa asennossa tässä näin. Ja tosi tehokkaasti saadaan tällä pelkkahirttä aikaiseksi sitten näistä kuorituista puista. Elikkä tän näköinen on tää saha sitten, kun otetaan noin vanteen suojakuoret pois. Ja tässä on sitten tämmösen vannesahan terä ja se laitetaan tänne Sitten käytännössä sujautetaan tänne LT40. Se on pikkusen haastavampi laittaa kuin vaikka siinä 15-sessa. Tuossa on toi eessä ja se sujautetaan tonne noin ja katsotaan suurin piirtein 1,5 milliä sen pitäisi jäädä tonne tuolta sahauksen pohjasta oikeaan kohtaan. Eli meillä on tässä 38 millinen terä, eli pikkusen leveämpi kuin se ihan perusterä. Niin sillä pikkusen haetaan sitä, että pysyy pikkusen vakaampana toi terälinja ja näin. Ja se laitetaan pieneen kireyteen ensin, että sitä pystytään säätämään ja sitten kiristetään täältä loppuun. Tässä mallissa teräpainetta väännetään tästä näin, ihan tämmöistä kierrettä ja siinä on mittari, mistä näkee ja mistä sitten sahatessa pystyy kans seuraamaan niitä teräpaineita. 120 pariin pääsin siinä teräpaineen. Ja tää saha on meille hankittu vuonna 2016 tuolta Wood-Mizerin maahantuoja Valper Julbrukin kautta. Ja muutenkin sieltä on saatu aina tukea, jos tämän kanssa on tullut jotain pientä hämminkiä. Ja ennen kaikkea toi terähuolto on meillä pyörinyt sen kautta. Eli matkahuollolla on lähetelty sinne tylsät terät ja muutamassa päivässä ne on tullut sitten terotettuna takaisin meille sitä kautta. Ja se on toiminut kyllä todella hienosti ja ollaan oltu siihen hyvin tyytyväisiä. Eli tässä näkyy tämä hydrauliikka, millä tavalla saadaan se tukki pysymään siinä sahauspöydällä ja säädettyä oikeaan asentoon. Eli tässä on hydraulisesti liikkuvat vasteet. Sitten tuolla on tuo puristin, mitä saa laskettua ylös ja alas ja puristettua. Sitten tällä käpälällä sitä tukkia käännetään ympäri. Ja sitten täällä on tämmöiset latvan kohottajat tai kohottajat. Niitä on takana ja eessä meillä yhteensä 3 kappaletta tässä sahassa. Tässä on meillä tämän sahan sitten säätölaitteisto. Siitä se napsahtaa päälle ja tuolta puolelta tuolta se liikkuu eteen taakse.
Tosta voi manuaalisesti nostaa, laskea itse sahaa ja sitten täällä on tää digitaalinen mittalaitteisto, jonka saa laitettua erilaisia ohjelmia ja erilaisia terän korkeuksia saa näpyteltyä sinne valmiiksi. Siinä on 3 muistipaikkaa, joihin saa sitten näpytellä aina tietyt sahauspaksuudet valmiiksi, mutta sitten käytännössä tähän voi manuaalisesti näpytellä erilaisia ohjelmia. Näin ja näin. Eli jos meillä olisi vaikka tuossa hirsi, josta haluttaisiin tehdä 270 millinen, niin mulla on ensimmäinen ohjelma, että siitä tulisi 270 millinen tuosta noin. Terä menee siihen. Ja sitten jos mä haluan ottaa siitä vaikka päältä vielä tukissa on kokoa ja siitä otetaan päältä lauta. Siinä on 1,25 millinen. Ja sitten siinä on vieläkin kokoa. Siitä saa toisen 25 millisen, niin tolleen noin. Joo. Ja sitten se saha on oikeassa korossa ja tämä mittalaite on huomioinut sinne kaikki noin aina myöskin sen puumäärän tai korkeuden, minkä toi terä vie. Ja tämmöisessä vannesahassahan se terä vie hyvin vähän sitä puuta. Tässä se on korkeintaan 2 milliä. Sitäkin pystyy tänne määrittämään sen sahausraon tai terän viemän niin kuin käytännössä se, minkä terä muuttaa puruksi sitten tuolta puun sisältä. No niin, nyt on saha kunnossa ja ruvetaan katsoa miten päin se hirsi siihen laitetaan. Tää tulee tähän latva tänne sahaan päin. Sitten ruvetaan hakemaan sieltä tuolla pyöritteellä oikeita kohtaa. Se on aika lailla siinä. Eli tässä meillä on suora puu. Jos jossain tapauksessa hirret on lenkoja, niin silloin se lenkous pyritään jättämään tähän suuntaan. No niin, sitten mitataan tyvi. Ja se mitataan tältä, se on 31. Ja se mitataan tuosta viimeiseltä pankolta. Siinä on nivelpiste, mistä se taittuu, kun täältä nostetaan. Nyt sitten jaetaan se tyven mitta kahtia, eli laitetaan tähän 155 milliä. Siihen nyt sitten voidaan sitten nostaa toi latva tohon korkoon, eli saadaan se puoleen väliin puut. Joo, eli tähän tulee jäämään nyt oikaisuvaraa 10 milliä puolelleen. Sitten kuivauksen jälkeen se mitallistetaan sitten siihen 200 milliin. Nyt meillä on toinen poski sahattu ja sitten käännetään pelkka ympäri. Kääntypä kätevästi. Noin. Nyt on pelkkä saattu ja nyt voidaan saada se toinen puoli.
sirkkelisahaukseen verrattuna tätä ei tarvitse 3 sivulta sahata eikä pohjata. Että riittää, että se on näin 2 sivulta sahattu. No niin kuin tuolla mittalaitteella puhuttiin, niin tarkoitus on saada 220 millistä ja aikanaan sitten oikaista sitä sentti puoleltaan, niin lopputulos on sitten sitä 200 millistä. 8 tuumasta pelkkaa ja kurkataan vähän mitan kanssa, että mitä näistä on tullut. Kyllä, lopputulos on justiin sitä 220 millistä. Mitä haettiin? Vannesahalla pelkkähirsien sahaus toimii parhaiten 3 hengen porukalla. Yksi voi keskittyä sahaamiseen, kun 2 muuta syöttää puita ja ottaa vastaan pintoja, lautoja ja pelkkahirsiä. Sahauksen jälkeen hirret taapeloidaan katon alle kuivumaan.